Siis noin. Mä en ole parvekkeelle tästä, niin siihen ei ole yhtään suureen kaipuu. Ovi auki. And here we are. Outside. Filmin video. Joo. No niin, morjesta. Mä oon tos kaikille, että se on just täällä näin. Kuvaillaan terassilta videota tälleen aurinkoisena sunnuntaipäivänä. Joo, mä tiiän, mulla tuli tossa aikaisemminkin tänään video, jonka mä opposin ihan sairaasta niin myöhässä. Koska, no syyt, mulla oli pieniä uploadausvaikeuksia. Mä en tiedä minkä takia sen kanssa oli niin vaikeaa tai että miksi oli niin vaikea saada se yksi video sinne tuteen. Mä en tiedä, niinku, haluanko mä katsoa tonne sivulle ja puhua kameran, vaan olen näin ja siristäällä laittaa siinä lasipää. Mä teen noin, että ainakin tämän toistamassa. niin, mulla oli pieni ongelmia se uploadut sen kanssa jostain syystä, niin mä en sanoa sitä uploaduttelusta sen aikaisemmin plus moni sitten. Oikeastaan koko tämän viikon kipeänä. Mä olin maanantaista perjantaihin aivan loppu. Mä en pystynyt tekemään ihan mitään perjantaihin. Lauantai oli eka päivä, kun mä jaksoin tehdä jotain ihan kunnolla. Ei ollut enää kuumetta ollenkaan. niin mä en ollut sitten ollenkaan koulussa ja muutenkin aika vähän. Tein oikeastaan vaan lepääsin ja nukuin ja söin ja voin mahdollisimman nopeasti saada pois ton kuumeen. Ja nyt se on sitten lähtenyt. Nyt ainoa oikeastaan, mikä mulla on vielä jäljellä, niin se on tää, että ääni on vähän painoksissa yskä. Se on oikeastaan niinku ainoa homma. Mutta muuten kaikki on aika nice. Tää on aivan älyttömän lämmin ja hyvä ilma. Mä oon nyt hetken aikaa istunut tässä omalla terassilla. Nyt mä kävin hakeen tosi sisältä tämän selfiestikin ja puhelimella kaikki tämmöstä. Niin mä halusin, että mä kuvaan nyt pikku vlogipätken tästä noin. Tästä ei voi tehdä sitä, koska en tiedä, koska mulla piti tulla ääliä. Niin. Sitten mä kuvaan ja mä kuvaan, koska miksipä se ei, koska on älyttömän hyvä ilma. Mä haluaisin olla tässä näin, niin mä pystyn kattoo vaan kameraa ja tässä on näin vähän varjoakin. Et semmoista. Mielenkiintoinen homma. Siis tässä kämpässä on siis alun perin, tässä on tarkoitus olla kolme tyyppiä. Niin tästä päivästä lähtien, nyt ainakin toistaiseksi, en tiedä kuinka kauan tilanne on tämä, mutta mä asun nyt siis yksin tässä kämpässä. Tuo mun kämppistoni, jonka mä tunsin aikaisemmin myös. Ja sen kanssa me hankittiin tää kämppä, niin se nyt muutti just tänään pois. Se lähti Kuusamoon kesäksi. Toistaiseksi asun siis yksin tässä kolmiossa täällä Oulussa päin. Mikä on sinänsä ihan jees, mutta niinku saa vähän semmoista maisteesta, että millaista olisi asunut aivan yksin Mikko. Siis mä oon niinku kaavailu sitä, että se voisi olla niinku siistiä oikeesti asua yksin, aivan täysin yksin, siis yksiössä jossakin. Mutta aina mikä siinä on huono homma, niin se tulee älyttömän kalliiksi. Kuitenkin vuokrat on suurin piirtein 400 huutella, niin se nyt ei mitään. Hienoa, Juuso, muistit taas tyhjentää tilan puhelimestasi, joten puhu kaikki asiat suurin piirtein alusta. Mahtavaa, hienoa. Tavallaan niin se, että jos mä kuvaan videota, niin mä yleensä pistän äänet täysillä, että mä kuulen sen, että jos video yhtäkkiä niin menee poikki tai jotain muuta vastaavaa. Nyt mä niin taas vaihteeksi unohdin se. No, tää on tämmöstä. Ei saa, että jatketaan asiasta, mitä mä en puhuinkaan. Eli siis tässä kolmiossa asustelen nyt tässä yksin koostuiseksi. Ainoa mikä tässä nyt on niin sinänsä huono, että no on se vähän yksinäistä. Ei ole niinku kämppistä, kenen kanssa jutella ja olla vaan ja semmoista, mutta sinänsä taas niinku kyllä mä tykkään tästä ainakin toiseksi, kun yhden päivähän mä oon tässä vasta ollut yksikseen, mutta sinänsä tykkään siitä, että niinku ainut henkilö, joka voi sotkea täällä ja niinku tavallaan, jonka jälki tavallaan merkittee ja on semmoinen likainen tai semmoinen, niin se on ainoastaan niinku mun vastuulla se, että muut ei sotkee esim. Ei joudu sitten seinältä niinku odottamaan huolulta. Niin mä tykkään siitä justiinsa. Totta kai enemmän kaappitilaa, mutta en mä niitä nyt niinku tarvi sen enempää kuin sen enempää, mitä mulla on käytössä tällä hetkellä. Et sikäli se on ihan se sama. Ja sitten yksi semmonen homma, että multa lähtee tää meganetti tästä muutaman päivän sisällä, mikä sinänsä on vähän sääli. Mä pystyn striimaamaan ääni, joten sanää. Mitä striimien osalta tapahtuu? Tuleeko niitä sitten taaskaan enää kesän aikana vai
mitä käy, saa nähdä. Mutta toistaiseksi on onneksi tuo hyvä netti ja katsotaan mitä sille nyt sitten tapahtuu vai tapahtuuko mitään. Mä oikein muista mitä mä pölpöttelin tossa äsken. Mä pölpöttelin myös siitä yksi asumisesta. Niin ja sitten siitä, että tavallaan niinku, kun mullahan on tää kämppä niinku tässä, tai siis tää olisi vuokrattuna nyt niinku heinäkuun loppuun asti. Mutta mahdollisuus on, että me pystytään ehkä joku. Mä pystyisin purkamaan tämän sopimuksen tästä aikaisemmin, mutta se on sitten eri asia, että haluan mä tehdä sitä, koska tavallaan haluaisin ehdottomasti viettää tämän kämpän ja olla Oulussa suurin osan kesästä. En mä tiedä minkä takia, mutta mä niin tykkään Oulusta välittömästi kaupunkina ja suurin osa kavereista kuitenkin täällä, niin se olisi silleen jees jäädä tänne, mutta se tulee taas niin kalliiksi. Niin mä en yhtään tiedä, mitkä mun kesäsuunnitelmat on. Mä en oo saanut töitäkään vielä mistään ja semmoista, niin tässä vähän niinku ollaan vaan tälleen tyhjänä ilman ideoita oikeastaan, katsotaan vaan, että toivottavasti saa töitä jostakin tai jotain muuta vastaavaa, niinku luultavasti kuitenkin niinku lähden Rovaniemelle lomalle, mutta en tiedä sitten mitä kesällä muuta tapahtuu. Mä siis tavallaan niinku tää on niin sääli, että kun mä sain puhuttua kaiken niinku suhteellisen hyvin loppuun ja mun muisti, mitä mulla piti sanoa sun muuta tämmöstä, niin nyt sitten kun tavallaan katkessa ja mä lopetin jo sen videon, niin sit mä vasta huomasin, että se oli lopettanut kuvaamisen, niin nyt tavallaan niin pitää kokeilla koota semmonen ajatus uudestaan, että mistä kertoa, koska sä oot kertonut kerran ne asiat, niin en mä nyt mitään enää niin tavallaan muista kunnolla, niin sitten tässä niin vaan miettii tälleen tyhjäpää, että mitä ihmettä mä niin pöltelen tässä. Sitä se vaan sääli, kun kävi tälleen, se on aina perseestä olisi käynyt jotain tuommoista, koska sitten se niinku, se tavallaan no ei sen niinku motivaatiota poista enää nykyään, koska mä oon tottunut siihen. Se niinku tavallaan, että pitää niinku semmonen ajatus tai semmonen tarina niinku tavallaan niinku kertoa uudestaan tässä. Kun sä oot kertonut se jo kerran, niin sitten tavallaan lähtee päästä pois, niin se on niinku semmonen turha pähkäilyä tulee tavallaan. Jos niin voi sanoa. Mutta niin. Niin, täällä Oulussa on ollut älyttömän hyvä sain viimeisimmät päivät, kuten nyt näette, jos käännytän tästä näin, niin ei yhden yhtäkään pilveä taivalla, aivan täysin selvä taivas paistaa aurinko. Älyttömän lämmin, siis jos mä lähtisin nyt tuonne esim. Torin rantaan kävelee tai niin johonkin Oulun keskustaan, missä paistaa aurinko ihan kunnolla, niin mulla luultavasti tulisi kuuma tämmöisillä vaatteilla. Et sikäli niinku aivan älyttömän lämmin tykkään kyllä ihan älyttömästi, että kesä on nyt niinku aika virallisesti tullut, mitä mä rakastan. Ihanaa, siis on lämmin, voi olla niinku sun kevyissä vaatteissa, eikä tuu kylmää semmoista, se on niinku maailman parasta ikinä, kun ei tuu kylmä ulkona ja voi vaan olla, eikä tunnu missään periaatteessa. Muuten kuuluu ihan hyvää täällä, oleskelen Oulussa ja vielä viikko koulua ja sitten alkaa kesäloma. Ja kesäloma, en tiedä mitä tapahtuu. Saa nähdä. Suunnitelmat auki. Mitä teillä on kesän suunnitelmia? Kertokaa mulle, että mitä mieltä te olette kesästä. Ootteko yleensä kesäihmisiä vai talvi ihmisiä, vaan mikä on niin kuin tavallaan se teidän juttua vuoden aika. Mulla ei oikeastaan mitään sen kummempaa asiaa oo. Tykkää videosta, jos tykkäs, laita peukkulas ja kerro kommentissa, jos et tykännyt videosta. Somet löytyy tuosta alhaalta tilaa mun kanavassa, jos sitä vielä tulos tykkäät näistä mun videoista ja käy ihmeessä tekkaan myös muut videot ja pistä siis se tilaukseen, jos videot kiinnostaa. Mulle tulee blogeja suhteellisen usein tänne, mä pölpettelen omasta elämästä ja muutenkin vaan tälleen. Jos haluatte liittyä sekopäiseen yhteisöön, niin ehdottomasti tilaa kanavaa. Tällä suuren videon oli kuvaamassa just oikein kukaan muu. Nähdään seuraavassa videossa tai streamissa tai ihan missä tahansa. Se on ensi kertaan. Morjens. Come on, let's see.